Tämä vissiin nukkuu. Ei ketään taas! Okei, okay, yksi äijä. Yksi duo. Mitä? Se sale heräs silleen ja katso, että on päivitys ja sit oli, että joo, ei jaksa ja meni nukkumaan, mutta se ei vaan herännyt. Niinku säkin. Mitä mä teen? Mulla on paniikki! Karke! Onks sulla hätä? Onks sulla hätä? Yks HP pasu! Ai pahus pasu! Vihu! Yks HP klutsi! Insane. Onks siellä vielä lisää vihu? Ei oo tässä samassa talossa. Mä en oo ikinä vetänyt näitä näin hullua klutsia. Vihu talossa! Onks sulla nyt vihu? Onks sulla vielä vihu? Mä oon tulossa pasu. Jäi! Ouna, tu, jälkeen. Tu koittaa. Lähdetäänkö vaan menemään täältä? Joo, lähdetään menee. Tu koittaa vaan. Ei voi voittaa. Tuu vaan. Mä en oo mitään. Tuu vaan. Aloita. Täällä pomppii. Nice. Faittaa. Faittaa. Mennään vaan boxjumpia. Yks krakätty täällä. Hyvä. Mä en siis krakänny vaan kuulen. Juu mä tiiä. Yks putkee sua alapuolella. Nice. Yks ihan valkoinen. Hyvä. Oppa, oppa, oppa. Mun tappo. Tyy. Jäi. Hyvä. Lisää vielä. Ounaassa. Jäi. Tässä talon sisällä vielä jos. Naputellaan vaan. Missä? Tässä heti pomppulinna. En tiedä mihin se hävis. Ja et tiedä. Fightaat sä sen kaa? Fightaan mä jotenkin, jos tätä fightiks haluu sanoa. Miks et oo lyö tuota ramppii? Jäi! Pahus. Kuus tappoo! Ounataan äijät! Striimi onks no, hype? No, otetaan sulle tästä se video sitten, mulla on nolla. Mennä Ouna, haetaan drumgani mulle. Kyllä! Ounaus, piunaus! Ampu! Tuolta päältä. Joo. Toinen on tässä aika tokas kerran. Joo, mä näen. Ei oo sitä raksaa muuta. Siin lähemmällä on sitten drami. Joo. Mä hitän siihen sen elkkuun. Se on 120 osuttuna. Mä oon flankillä, Venä. Maan alle meni 120. Mä oon flankillä tota HG-äijää. Mä asuin sitäkin 30 sieltä. Sillä on vielä sieltä jäljellä. Mä oon sen boksissa. Hyvä. Tuu sinne. En tuukkaa. Ja loppu raksa. Ei kun mä en pysty vaan piuntaa tohon reviautolle. Mä asuin tuolta toiselta joku 90 shieldia kukaan maan tasolla. Mä jää sain tän. Näin. Mä hoidan tän karja. Mä lupaan sulle. Sillä ei oo ihan sikara HP siellä alhaalla. Paitsi jos se saa lisää. Mä vedän ison täältä. Juu. Ja meni yli varmaan valtti ehkä takaisin. Siellä voi olla sitten 2 E4:stä. Mauna! Nais. Ota vapasu! Tulko koittamaan, hä? Tulko koittamaan? 8 tappoa, 24 jäljellä. Tää ei ehkä paitannutkaan. Mennään ajaa aina sieltä. Mennään. Mennään tossa talon päällä. Vai mä puoli? Mä asuin 95 täältä punaista. Joku kuoli. Mä heikko. Nice. Mä asuin pihalla. Mua just ammut. Joo, hilava. Mennä takana kanssa. Joo. Hittasin 2-5 sinne. Mennä takana sit kanssa. Joo. Mistä on se soolo? Mä en oo varma kuka se soolo näistä on. Täs takana joku. Mä saan tän. Joo, täs keskellä päin saltua on 2 vihua. Mä tuun tulos. Nice. Mä hyppäsin vain myös helikopterii! Mä et rovaan. Mä en tiedä, onko se yksi tässä lähellä flankilla vai onko se molemmat tuolla kauempana. Joo, molemmat on tuolla kauempana vielä. Missä? Se on talo eessä molemmat. Linkasi Gold Trooperi. Okay, mä koitan. Ja mä kuolin sille. En ihan kerran pois. Ja siinä talossa on se yksi äijä vielä.
Mä tiedän, että Gold Trooper ja tää toinen puskee. Gold Trooper ja ottaa sale... Mä tein se melkein crackasi koulu. Ne saa mult mini. Molemmat on etupihalla alhaalla. Oi, toi on niin vihanen! Oi, Pasu! Iske sitä! Tuka koittamaan, hä? Tuka koittaa, hä? 12 tappoa, 15 elossa. Pasu, sä kärrän mulle tän voiton kyllä tällä kertaa. Mä en ole ikinä kärrännyt karkea näin pahasta. 12 tappoa, monta tappoa sulle? Nolla. Yksi. Joku semmonen, ollaan hitattu pihu damagee, mutta ei oo tappoa irrenny vielä. Tuo muuten. No niin, se kerkee ottaa nopee. Se kyllä käydä hakemassa noita aseita tuolta. Toinen tässä talossa. Ei kun ei, tässä tuo eri, tässä talossa on joku soolo. Näillä on grappleri. Ai tää talo äijä tästä. Jäi grappleri viho. Nice. Ota mulle sitä luuttiin siltä. Ota tosta, siinä on myyttinen toisella. Fox champ. Varo. Miten se osuu muuhun? Ei voinut pildata. Mä kuolin just siitä melkein. Se on ihan lovi. Joo, jäi. Nice. Se on mun takana. Joo, meno. Ei sä stiiloot, karkee. Sori, oli pakko. Medari hype. Päisettä. Yksipäs vetäjä. Joo. Toinenkin hyppäs, molemmat saa hyppäs. Toinen on 25 HP kissa. Mä osuin 24 sitä, nice. Osuin sitäkin 24. Valkosta, älä! Oisit sanonut aikaisemmin, Pasu. Mun aimi on vaan liian tää. Miten tällä on tää Skyn Assault? Okei. Okay. Sä mulla ois jo melkein 20 pommi, mut sä stiilasit multa, legit. Mä stiilasin pari. Täällä on kaksi äijää. Mä saan nää. Tulossa. Oliko se, että mä boostaan sulle se 20 pommia? Veno, mä toinen lopita toinen. Pasu, mä annan sulle kaikki loput tapot. Boostaan sulle se 20 pommia. Älä lopettaa sitä pinkkiskiniä. Tuolla on kaksi vihollista mun markkerilla. Ja yksi jäi. Reviautolta tulee kaksi vihua. Toi jäi. Kräkättynä kenä on markkerilla. Joo, mulla on 16 tappoa. Hyvä. Onks siinä sun vieressä vielä vihollista? Ei oo, mä tavoin nää kaikki tähän. Okei, no niin. Tuolla... Toisenkin. Nois. Onks toinen taas tuolla päällä? Mä saan tän jammu. Hyvä. Jäi jammu. Nois. Onks on tuolla pehmosilla kanssa? Toinen on tässä talossa. Joo, mä kräkkäsin tän. Hyvä. Nettissä. Jäi. Viimeiset kaksi on tossa. Jos mä saan ne molemmat, niin mä saan 20 pommia. Chatti, uskotteko kotona ne tähän? Toinen lähti juokseen karkuun päin. Vähän tonne pidemmälle ainakin. Mä en tiedä lähtikö toinenkin. Nää on jotain ihan botteja molemmat. Synesty. Oh, botti synesty servulla. Toinen kräkki, synesty kräkki. Mä saan nää. Hyvä. Meitä siellä täällä kattelemassa vaan kisa katsomassa. Toinen koitti vetää Suicide Singoa, jos mua. Ja sieltä otettu se. Vedetäänkö viimeistä trickshottia vähän aikaa? Grappleri tornei, mistä me voi ottaa kiinni ja vetää nousnopää. Joo, hyvä. Tee tornei vähän. Joka sunnuntai. Ho! Vedä vaan. Oot sä niinku kisa katsomassa nyt sitten? Vähän niinkö, täällä ollaan kattelemassa. Saanko mä ampua ton vihu alas? Itso. Se kuolee falliin leikin. Eikö se on tosiaan alhaalla mun mielestä? Joo, se on ihan alakerrassa. Voi rikkoa seinään sulle, jos sä hittäät. Toi ois ollut niin nätti. Niin ois. Juoksi sun perässä. Karke, toi oli sit liian lähellä. Lopetan nyt ihan oikeesti, hyvän sään aikas. Nyt on puskaa. Noskiva, ei ne voi osua ikinä. No kyllä voi osua noski. Kato puskaa noski.
Nyt pelottaa. Jos legit jos oot karke tapat sen, niin mä en tiiä. Joo, sä oot mulle vihän. Ai. Onks tää puska ampujen noski? Mä näen sen viusta tos kohtaa. Siellä se reload. Se on, siis... Joo, oot hyvä pelaamaan. Antakaa voitto, ei todellakaan anneta. Ei ampunut ase. Onks se ladattu? Onks se ladattu ees? No eipä ollu. Se kränkkää. Se loppu matskut. Se tanssii. Mut sillä on aseet vielä. Älä nyt karke tee sille oikeesti yhtään mitään. Pudota karke yli sun aseet. Mä en oikeesti halua, että sä tapas sitä. Eiku jaa, ei se loppu näissä räksä. Peittäs vaan. Mä mun tovi huolas. Eiku se voi olla falling damage. Sori. Miten toi ei osuu? Eli sä pystyt siihen, mä luotan suhu. Tule nyt sieltä, nyt sä taas heitit olleet, että mä saan tohon. Kato. Älä! Se on ihan OK. Hyvä. Et os, nyt lähtee, nyt et mä hittaa tää. En hittaa. Ei ollu mitään luottaa, että toi osuu. Häh, se rokens just. Tää mun ase ei oo vieläkään ladannu. Se tulee kohta sun boksia vielä lajaa, sut niin mun pitää vielä klutsata tää. Siiäkki. Ja nouskopella. Suoraa oliko päähän. Oliko hullu nouskopi? No ei se nyt hullu ollu, mutta nouskopella. Jättäkää liike videolle, jos te vielä jättäny. Jotka kanois ootte uusia. Ja sellaista. 20 pommi tosta karken kanssa. Mä annoin toi noi tapot tosta noin. Kaikki kiitos. GG. Tää oli.